Joo, ajattelin lämmittimiä tehdä pari lisää ja varsinkin tänne autotalliin. Täällä on melko kylmä talvella. On vähän vanhat ovet ja vuotaa joka paikasta, mutta aina siksi aikaa sais lämpöä vähänkö täällä on. Eihän se haittais vaikka pari tuikkua tuossa pallaiskin, niin mulla on tuossa tommosia vanhaa lautaa. Tuommoinen pätkä. On kyllä melko kiero ja sitten täällä on näitä pari kappaletta lautasia. Sitten on pari näitä pienempää ruukkua, eli sisäruukkua. Ja sitten on 2 näitä isoa ruukkua. Nämä rupeaa olla jo aika kokoisia. Jos muista tehdään. Pikkusen voidaan hiasta näitä reunuja tästä tasaisemmaksi. Tehdään näihin tommonen pikku tappiliitos. Sitten tähän vähän maalia. Kuumakesto mustaa. Liitetäänpä näitä pohjia vähän suoremmaksi. On niin, joka kiskot. Otetaanpa nuo reunat pois ja tehdään pyöriä tästä. Paikataanpa nämä raot, mitä täällä on. Ja sitten hiotaan vielä. Vähän ei tarvitko. Vähän eri keepperiä. Sitten otetaan sahanpurua. Tähän tulee maalikin pintaan, niin ei haittaa. Otetaanpa tehdä tähän semmonen reikä, että saatais prikka ja mutteri tänne pohjaan upotettua. Tämmönen. Tuohon riittää tuo terää. Katsotaan vaan miten tää toimii. Ei oo ikinä joutunut käyttämään tätä. Että se menee tuonne tasalle. Justiinsa. Otetaanpa nyt saa näihin aluslautasiin 12 millin reikä. Menisikö kiviräällä? Hyvä. Tehdään tähän sisäpurkkiin pari 8 millin reikää. Ja tähän ulkopurkkiin kanssa. Joo, ajattelin noista tehdä vähän tehokkaampaa versiota, niin tässä on tämmöstä sentipaksusta rautaa. Tuosta sinne lätkä sinne sisälle. Ja kyllä se ehtii tämäkin lämmetä ja tämä pitää kyllä lämpöä kanssa.
jonkun verran aikaa. Jätänpä tuo ja otetaanpa tehdä reikä tuohon, jos nuo on semmosia vehkeitä. Aloitetaan tämä. On niin kylmä täällä, että lämmitetään vähän. Mä tein tämmöset pohja aluslevyt, pikku tommoset lukitussysteemit, ne painaa näitä, ettei tämä halaakia vielä. Ne painuu tonne sisälle. Toivottavasti. Sitten tämmönen pienempi aluslevy, joka menee tonne putken sisään. Hyvin painu rikaa. Lukitteet tänne. Tämmönen putki tänne. Tähän me ei nyt tarvita kuin tuo rikka ja lautanen. Sitten pistetään pikkunen rikka ja mutteri. Ja nyt tulee tämä paranneltu versio, eli tämä rautalätkä tänne. Sitten tämä sisäosa. Ja me laitetaan tämä nyt kassaan ja katsotaan sitten mitä me lähtee. Kokeillaanpa, laitetaan tämä siksi aikaa. Näitä ennemmin käyttää näitä muovisia kuin niitä alumiinisia. Nämä on vissiin 8 tunnin, mutta testataan näillä lämpökynttilöitä. Täällä on 4 kappaletta. 1.9 näyttää täällä sisällä nyt. Annetaan sen aikaa pallaa, että testataan tuo. Tai laitetaan tuo toinen kassa. Joo, tässä on kyllä melko väliät ovet ja tuokin vanha autotalliovi, niin laitoin nyt nuo tuohon lattialle. Jos sattuu tupsahus käymään, täällä on sen verran pölyä ja kaikkia paskaa. Joku mennästä pölyistäkin saattaisi tulla joku allaspalo sun muuta, mutta kyllä mä oon näitä käyttänyt sisällä. Ei ainakaan niin pölyistä ole kotona, että olisi syttynyt. 2.4. Eipä se paljon täällä lattialla vissiin lämpene. Tästähän pystyy vieläkin pitämään kiinni. Joo, kyllä ne on. Ei ne tuolla lattialla ainakaan. Kokeillaan vielä tuolla pöydällä vähän aikaa, mutta otetaanpa tänne sisempään vielä. Otetaan nämä umpeen. Ei pääse tuo heti täältä tämä lämpö pois. Se menee tuonne väliin. Kyllä siinä vaan on eroa, että ne on pöydällä. Täällä on 5.6. No toiset on jo sammunut. Varmaan leijuu jossain, että se tuo betoni on niin kylmä, että no niin, nyt ne on jo palannut joku 7 tai 6 tuntia. 23.5 olohuoneessa. Karissa on toinen.
Meillä on nyt 20 tuossa lämmintä. Tästäkin laskin rautalevyä vähän alemmas ja 50. Katsotaan. Teppeli. Vielä on pikkusen kynttilöitä jäljellä. Olisiko tuossa puoleksi tunniksi 21,8. Kyllä mä ehkä silti suosittelen näitä pienempiä. Se on ihan parilla kynttilällä saa. Tämä tulee tosi kuumaksi. Toisinko tämä tarvii aika paljon lämpöä. Paksut ruukut. Mutta kyllä sekin pelittää. Ei ehkä niin hyvin kuin tämmöiset pienet, jos huoneeseen laittaa. Tämä kyllä lämpenee nopeaa ja hyvin.